Hyvää aamupäivää. Tämä on ylimääräinen uutislähetys. Pitkään jo jalansijaa hakeneet bioanalyytikot haluavat varmistaa paikkansa terveydenhuollon ammattilaisten joukossa. Bioanalyytikko-ammattinimike on melko uusi ja se korvasi laboratoriohoitajan nimikkeen. Tämä on varmasti heikentänyt ammatin tunnettavuutta kansan keskuudessa. Tunnettavuutta ja ammattiryhmän oikeuksia lisätäkseen he ovat järjestäneet lakon. Seuraavaksi menemmekin Lapuan laboratoriolle, jossa teleportterimme Pirkko seuraa tilannetta. Pirkko, miltä siellä näyttää? Lakko on ollut käynnissä eilisillasta alkaen. Lapuan laboratoriolle ovat kerääntyneet kaikki täällä työskentelevät bioanalyytikot. Nyt olemme saaneet haastatteluun yhden lakkoilevista bioanalyytikoista. Kerropa ensin työstäsi. Niin, monet tästä ihmiset luulee, että me bioanalyytit otetaan vain näytteitä, mutta todellisuudessa on vain pieni osa meidän työtä. Että me ollaan kliinisen laboratoriotyön asiantuntijoita, eli me vastaamme niiden näytteiden analysoinnista sekä niistä tuloksista ja tulosten oikeellisuudesta. Ja me myös neuvotaan näitä potilaita ja muuta henkilökuntaa näytteen ottaa koskevissa asioissa. Mihin te pyritte tällä lakolla? Me ollaan jo aika kauan yritetty saada tätä meidän ammattiryhmään muiden tietoisuuteen, mutta se ei oikein toiminut. Niin me nyt kokeillaan vähän tällaisia rajumpia otteita tähän sitten. Ollaan kuitenkin aika pieni ammattiryhmä verrattuna esimerkiksi sairaanhoitajiin, niin tää on vähän vaikea tulla kuulluksi välillä. Kiitoksia. Kiitos. Paikalle saapuu myös laboratorion asiakkaita, joten kysytään heiltä, miten lakko on vaikuttanut heidän arkeensa. Mikäs täällä on meneillään? Täällä on bioanalyytikoiden lakko. Voisinkin kysyä, mitä mieltä olette lakosta? Minä tulin vaan sitä marevaania mittaamaan. Niin, nämä bioanalyytikothan ovat juuri niitä, ketkä näytteet ottavat. Kaikkea sitä oppii. Tällainen tilanne tällä Lapualla. Nyt takaisin studioon. Lakko, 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 lakko. Kiitos Pirkko. Lakkoon on osallistunut tuhansia ympäri Suomen, joista Lapualle näkyy 6. Lakon kokonaisvaikutuksia ei vielä tiedetä, mutta seuraavaksi siirrymme Tampereen yliopistolliseen sairaalaan, jossa kuulemme lakon tämänhetkisistä vaikutuksista. Toivottavasti Pirkko on jo ehtinyt paikalle. Pirkko ei olekaan ehtinyt paikalle, siirrymme ensin vuodeosastolle. Lakon vuoksi emme ole voineet pyytää laboratoriokokeita potilaista, vaan olemme varmuuden vuoksi määränneet antibiootteja ja käyttäneet hoitomuotona särkylääkkeitä ja vuodenlepoa. Suurinta osa sairauksista ei sen vuoksi olekaan saatu diagnosoitua. Olemme joutuneet myös perumaan leikkauksia, koska veriryhmiä ei saada määritettyä, eikä näin voi tehdä myöskään verensiirtoja. Lääkärikunnassa tietysti toivomme, että lakko raukeaa pian ja pääsemme jatkamaan normaalia hoitoprotokollaa. Lääkäri. Olipahan reissu. Olemme nyt täällä laboratorion tutkimuspuolella, jossa näyttää olevan aikamoinen hulina, sillä sairaanhoitajat on laitettu hoitamaan lakkoilevien bioanalyytikoiden työtehtäviä. Anteeksi, olisiko aikaa yhdelle kysymykselle? Ei kyllä oikeastaan, mutta no jos pikaisesti sitten. Miten tämä lakko on vaikuttanut teidän työhönne? No onhan tää todella kaoottista. Meillä hoitajilla olisi muitakin hommia tehtävänä ja vaikka me noita näytteitä otetaankin välillä, niin ei meillä minkäännäköistä koulutusta ole tänne analyysipuolelle. Mutta mikä nyt taas soi? Tilanne näyttää nyt selkeästi riistäytyvän käsistä täällä, joten takaisin studioon. Että sellaista siellä sitten. No, toivottavasti ei paloturvallisuus ainakaan vaarantunut. Tai ainakaan potilasturvallisuus. Lakon kesto on vielä epäselvää, mutta jäämme seuraamaan tilannetta ja pidämme teidät ajan tasalla. Näkemiin. Näkemiin. Bioanalyytikot yrittävät... Vittu kätörä! Niinkö ne on? Kyllä. Jossa teleporterimme Pirkko Lapuolemalla... Vitsi! Kiitos Pirkko.
Olemme varmuuden vuoksi tilanneet. Joo, uudestaan.